Hei, mä oon Riikka ja mä oon Piraattipuolueen puheenjohtaja. Mä oon juuri kiertänyt Suomeen asuntoautolla ja tavannut monia meidän aktiiveja ja uusiakin ehdokkaita matkan varrella. Ihan oli huippua nähdä erilaisia ihmisiä, jaettiin flaikkuja monessa eri kaupungissa, tuli siitäkin sitten kokemuksia. Ja jouduttiin kyllä kiertue keskeyttämään 20. joulukuuta kohdalla, että ihan loppuun asti en päässyt. Kuitenkin ihan suurimmassa osassa hyvinvointialueita kerkisin vierailleen ja tapaan tosiaan näitä mahtavia tyyppejä. Ja me saatiinkin meille enemmän ehdokkaita nyt suhteellisesti kuin meillä oli edellisissä kuntavaaleissa, mikä on ihan huippua. Tästä löytyy sitten näitä meidän videoita, mitä sieltä matkan varrelta on kertynyt.